Ymmärräthän, että tämä kaikki on epävirallista. Jos viranomaiset kyselevät, tulen kieltämään sinut kolmesti kuin Pietari Jeesuksen hiilivalkealla. Sattuneesta syystä. En edes tiedä, kuka olen. Sitten meidän on tyytyminen suulliseen sopimukseen. 100. Kuussa. Viikossa. Maksetaan etukäteen joka maanantai. Eipä ole halpaa. Minunkin on elettävä. Monet maksaisivat merinäköalasta moninkertaisesti. Ettekä näytä siltä, että selviätte talven yli. Itse näytätte olevan pulskassa kunnossa. Minun ruoansuutukseni ei kuulu tähän. Entä sähköt? Kuuluvat vuokraan. Sähkölaitoksen tolppa on tuolla. Voin lainata hohtimet. Milloin voi muuttaa? Heti kun käännän selkäni. Entä avaimet? Näettekö jossain lukkoa? En. Älkää sitten saivarrelko, tai vien ovenkin mennessäni. Kuukauden vuokra etukäteen. Saatte rahat jo huomenna, mikäli luoja suo. Hänen tiensä ovat minulle tuntemattomat. Mutta, jos ette maksa, lähetän tappokoirani puraisemaan sinulta nenän pois. Siitä olisikin vain riesaa. Varjostaa maisemaa, mihin ikinä menenkin. Ette voisi enää tupakoida suihkussa. Näkemiin.